Tervetuloa taas kuuntelemaan meikäläisen uutta podijaksoa. Tänään meidän aiheena tulee olemaan vapaa tahto ja vähän sitten sen ympäriltä, että mitä asioita, mitä aiheet herää, mitkä vaikuttaa meidän vapaaseen tahtoon. Ja mä haluaisin keskustella tästä aiheesta jonkun kaverin kanssa, jolla on viisas pää. Ja sit päätit valita mut. Kyllä. Jasko on muutenkin niin hyvä tyyppi, että se tulee aina matalalla kynnyksellä auttaa. Kiitos. Tai vieraaksi siis. Eli mä oon vieras, kun ketään muuta ei saada. Joo. Se on aina tärkeää tehdä hostille kiusallinen olo heti lähtöön. Joo, vittu. Jasko vaikeuttaa mun elämää tälleen ihan muissakin hetkissä, mutta ihan sama. Mennään nyt aiheeseen. Mennään. Avataanko aihe suoraan sillä, että mitä vapaa tahto sulle merkitsee? No, vapaa tahto merkitsee mulle sitä, että mulla on vapaus valita, mitä mä elämässäni teen tai en tee. Niin yksinkertaista se on. Okei. Uskot sä, että sulla on vapaa tahto? No tästäkin on monia teorioita ollut monien eri filosofien niin kuin toimesta, että meillä ei olisi vapaata tahtoa. Ja eikö se painavin argumentti, mitä moni käyttää tämän vapaan tahdon pohjalta on se, tai mitä moni sanoo, että tiedätkö sä sun seuraavan ajatuksen? Ja jos sä et tiedä sun seuraavaa ajatusta, niin onko sulla vapaata tahtoa? Mutta mä itse ennemmin ajattelen sen niin, että vaikka sä et tiedä sun seuraavaa ajatusta, niin sun päässä on joku ääni, mikä ikinä se ääni onkaan, ja sitten siellä on joku, joka kuuntelee ja päättää sen perusteella, mitä sä teet. Eli vaikka sä et tiedä sun seuraavaa ajatusta, niin mä ajattelen, että mä oon itse se, joka kuuntelee. Ja sen perusteella, mitä ajatuksia mulla tulee, niin mä silti päätän, että mitä mä teen seuraavaksi. Joo, toi on hyvä kun mä näen vapaassa tahdossa, mitä mä itse tiedän, niin on kaksi asiaa, mistä porukka puhuu, tai just tieteet, tyypit ja tutkijat, ja sitten tämmöiset henkityypit. Spirituaaliset tyypit. Joo, mä en saa vaan lausua sitä. Mutta niin, toinen näistä on just se, että tiedät sä, mitä sä ajattelet, ja niin kuin päätätkö sä oikeasti, mikä on sun seuraava askel. Että meidän tapahtuma, tai siis me toimitaan meidän alitajunnan vallassa. Ja mä sulle aikaisemmin kerroin, että mä luin yhden kirjan. Nyt ei muistu kirjaa nimeä mieleen, mutta tämä on psykologiassakin yleinen käsite, että meidän ihmisten alitajunnassa niin tapahtuu tai pyörii 11 miljoonaa bittiä tietoa, mitä meidän alitajunta käsittelee. Ja 10 miljoonaa näistä tulee meidän silmistä tulevista signaaleista. Ja se, mitä me meidän tajuisella mielellä käsitellään, on vaan 40 megabittiä, eli 4 ja 0. Ja sitten tästä puhutaan tosi paljon, eli päätökset, silloin kun mä päätän nostaa tämän kynän, tai kun mä päätän kutsua sut tänne podin vieraaksi, niin se tapahtuu mun alitajunnassa ja mun alitajunta oikeasti ohjaa mua. Ja mun alitajunta taas sitten rakentuu mun menneestä elämästä, tai siis niin kuin menneisyydestä. Että siitä lähtien, kun mä oon syntynyt, niin mä oon oppinut rakentamaan tietynlaisia uskomuksia, kokemuksia, pelkoja, jotka sitten rakentaa mulle identiteettiä. Ja tavallaan mun toiminta perustuu refleksiin. Mutta tiedemiehet ei myöskään sano, että tämä on niinku kiveen hakattu asia, että sä et pysty tekemään sille muutosta. Sitten mä just mietin, että vaikka mulla onkin asioita, jotka alintajutaisella tavalla ohjaa mua, niin kyllä mä silti koen, että mulla on päätös siitä huolimatta päättää, mitä mä teen seuraavaksi ja teenkö mä sen mukaan. Esimerkiksi mä uskon, että ihmisen niin kuin evoluutio ja kaikki muu on ohjannut ihmisen niin sanotusti enemmän selviytymään kuin mitään muuta. Ja kyllähän vaikka joku asia tulee sulla primitiivisenä tekona, että sä haluat tehdä sen seuraavaksi tai sun keho ja alitajunta yrittää ohjata sua, niin kyllähän me silti nykypäivänäkin joka päivä tehdään valintoja, että me ei eletä niiden asioiden mukaan sivistyneessä yhteiskunnassa. Minkä asioiden mukaan? No sen pelkästään selviytymisen. Loistava esimerkki, minkä takia me ihmiset rakastetaan sokeria tai jotain tosi rasvasta ruokaa, missä on tosi paljon kaloreita vähässä määrässä, on se, että näitä ruokia ei ollut ennen tarjolla. Ja silloin kun sä söit näitä ruokia ennen paljon,
tai silloin kun sä pystyit syömään niitä, niin sä sait kaloreita, että sä selviät. Sen takia sä janoot niitä. Nykypäivänäkin, kun meillä on niitä niin paljon saatavilla kuin me halutaan, edelleen meidän mielestä suklaa ja pizza maistuu paremmalta kuin parsakaali. Mutta jos me toimittaisiin sen pelkästään alintajuntaisen tahdon mukaan, niin mehän silti syötäisiin jatkuvasti suklaata ja pizzaa. Niin mun pointti on, että me silti voidaan valita olla tekemättä jotain muuta kuin mitä meidän alitajunta tai mikä se nyt ikinä onkaan, käskee meidän tehdä. Mutta onko toi alitajuntaa? Mun on pakko varmistaa, että kamera kuvaa. Hyvä. Mä jatkan tästä. Tämä on jokaisen podcastajan pelko kuvata jaksoja, että tajua, että ei kamera ollut päällä. Niin, kun tuolta tulee niin hyvää settiä, ihan pakko varmistaa. Mutta niin, onko toi meidän, mä en näe tota vielä alitajuntana, koska sä tavallaan tiedostat, kun sä näet sen Ben & Jerry's jäätelöpurkin, että mä haluan tota, tai kun sä näet jonkun... Mun pointti olikin, että sä pystyt tuomaan sun alintajuntaiset asiat esiin. Eihän moni ihminen ajattele, että minkä takia mä tykkään enemmän suklaasta kuin parsakaalista. Joo, tää on tää missä tuleekin se juttu, että meillä on se vapaa tahto meidän alitajuntaa vastaan, että jos sä niinku käyt sun, niinku pidät hetken itsellesi, käyt sun siis alitajunnan ja sun halujen ja tahtojen niinku ääniin läpi, että miksi mä ajattelen näin, miksi musta tuntuu tältä, niin sit sä niinku alat huomaamaan, okei, että tää johtuu tästä ja tästä asiasta. Ja tietenkin se vaatii myös jonkunlaista tutkimusta, että mitkä asiat vaikuttaa ihmisen toimintaan, mitkä asiat rakentaa meidän alitajuntaa. Esimerkiksi, säkin kuuntelet Chase Hughesia paljon, sillä on tää Fate, vai oliko se Fame, niminen venas, se oli Focus, Authority, Tribe ja Emotion, Fate, eli FATE, niminen, tai siis lyhenteinen asia, mitkä vaikuttaa meidän ihmisten päätöksentekoon ja toimintaan. Ja jos me mietitään ihan sitä alitajunnan syvyyttä, mikä me rakennetaan jo lapsuudesta asti, mikä perustuu emotioniin. Sä voit ajatella hetkeä, kun sä olit vaikka kakkosluokalla, sit meillä oli ainakin luokassa silleen, että kirjasta piti lukea aina, tiedätkö, jokaisen vuorolla niin kuin yksi virke tai yksi lause. Ja jos sä vaikka luit kakkosluokalla sen sun kohdan, sit sä aloitkin änkyttään tai lukea väärin. Sit sua alkoi hävettää, tiedätkö, tai sua alkoi nolottaa. Ja tää niinku kirjautuu sun alitajuntaan sellaisena, että luokan edessä tai luokan kuulen puhuminen on yhtä suuri kuin häpeää, on yhtä suuri kuin nolo asia. Ja sitten tulevaisuudessa huomaamattakin, niin kun sulla on vaikka jossain korkeakoulussa joku pitchaus tai joku esitys, mikä sun pitää antaa, tai työpaikassa, että sun pitää puhua porukalle, niin kuin väelle, niin sä huomaat, että sä oot silleen, en mä jaksa, tai no, en mä oikein ei ole ihan mun juttu. Tietenkin, niin kuin jos sä syvennyt asiaan, miksei tää on mun juttu, niin sä alat ymmärtää, että okei, sua nolottaa tai sua hävettää. Mutta jos et sä mieti sitä, niin sit se vaan tuntuu semmoiselta laiskuudelta tai aikaansaamattomuudelta, ja tällä tavalla se alitajunta ohjaa sua tavallaan. Mutta sitten ne muut, FATE, Fate, niin kohan kirjaimet on just fokus, niin kuin millaisen ympäristön sä oot rakentanut itsellesi, että mitkä asiat vie sun fokusta. Ja se on varmaan se tärkein, koska se on ihan ensimmäinen asia, se fokus, mikä ohjaa sun toimintaa. Sitten oli se auktoriteetti, että minkälaiset ihmiset sun ympärillä on semmoisia, joilta sä katot mallia, joiden sanoja tai ajatuksia sä arvostat tai muuten vaan pelkäät ja sen takia se on auktoriteetti. Esimerkiksi joku opettaja koulutunnilla saattaa olla, että sä pelkäät saada jälki-istuntoa. Ja sitten seuraavaksi tulee se tribe, eli yhteisöllisyys, kun me ihmiset ollaan laumaeläimiä ja me halutaan kuulua joukkoon. Vittu, mulla alkaa kuivan kurkku. Me halutaan kuulua yhteisöön. Me halutaan kuulua joukkoon. Ja sitten me katsotaan, että okei, millainen yhteiskunta meidän ympärillä on. Millaisia ajatuksia yhteiskunta näkee hyvänä, millaisia tavoitteita yhteiskunta asettaa hyväksi. Vaikka tosi niin kuin yleinen on se, että opiskele lääkäriksi.
niin kuin, että lääkis on hyvä olla. Ja niin kuin pienestä asti meidän ympärille rakentuu se uskomus, että kaikki näkee lääkiksen hyvänä tai kaikki näkee tämän asian hyvänä. Ja se vaikuttaa siihen, kun me tehdään päätöksiä huomaamattakin. Ja sitten tulee emotion, mistä mä äsken puhuinkin, se häpeän tunne tai se nolostumisen tunne, minkä sä yhdistät johonkin aktiin. Joo, mä hengähdän vähän. Hengähdä ihmeessä. Mutta joo, tämmöiset asiat. Tämä on se ensimmäinen, mitä mietitään, että onko meillä vapaata tahtoa vai ollaanko me ihmiset vaan refleksieläimiä, jotka toistaa meidän refleksejä. Kun jollain tapaa myös, jos mä pyydän sua ajattelemaan vaikka tulevaisuutta, Kyllä. niin ethän sä pysty luomaan minkäänlaista ajatusta tulevaisuudesta, mitä ei tavallaan ole olemassa. Tai niinku, siis ei niin, että sitä ei olisi olemassa, mutta kun sä ajattelet tulevaisuutta itsellesi, niin se rakentuu sun menneistä muistoista kasaantuvasta identiteetistä, minä sä näet itsesi. Ja sen pohjalta sä ajattelet tulevaisuutta, että tavallaan sun ajatus tulevaisuudesta on niin kuin muisto, mitä sä et ole elänyt. Kyllä. Ja sekin on jännä. Mä oon lukenut jostain semmoisen tilaston, ja siitä on tehty tutkimus, että 85% asioista, mitä ihmiset ressaa tulevaisuudesta, ei ikinä tapahdu. Mun mielestä on niin kuin tosi jännä ajatuksenakin miettiä, että kuinka paljon me ihmisinä, varsinkin nykypäivänä mun mielestä niin kuin tosi paljon on kaikkea ahdistusta, ja ihmiset tosi paljon miettii tulevaisuutta ja mitä se tulevaisuus tuo tullessaan. Ja mieti siis 85% niistä jutuista ei tule ikinä tapahtuu, mihin ihmiset kuluttaa isoimman aikansa ressatessa. Joo, ja sä kuitenkin, niillä on, vaikka ne ei tapahdu, ne kuitenkin on ne asiat, mitkä niinku vie sun fokusta enemmän kuin se toinen mahdollisuus, että se ressi ei tapahdukaan. Ja mä en tiedä, ootko sä kuullut. Mutta mun mielestä, sori kun mä keskeytän, mutta syventyy tuohon kohtaan, kun sä just puhuit noista reflekseistä ja näin, niin mä oon kuullut sellaisenkin teorian tästä vapaasta tahdosta, että loppupeleissähän moni tuommoinen refleksillinen asia johtaa meitä, tai ei loppupeleissä, vaan että se aina johtaisi meitä. Esimerkiksi jos sulla on pelko, niin se pelko ohjaa sua. Sitten kun joku voi ajatella, että okei, mä oon rohkea, mä voitan sen pelon, mutta siinä kohtaa ainoastaan tunne rohkeudesta, että sä haluat olla rohkea ja rakentaa sun identiteetin, rohkeuden varaa on vahvempi kuin sen pelko, jolloin sulla ei taaskaan olisi vapaata tahtoa, koska se oli vaan joku asia, ylitti sen toisen asian, joka saa sut toimii eläimen tavalla. Ja mä en itse sano, että mä uskoisin tähän, koska mä itse haluan uskoa vapaaseen tahtoon, mutta toi on sinänsä suht hyvä argumentti mun mielestä niin kuin vapaata tahtoa vastaan. Mä en ihan saanut kiinni. Eli jos sä ajattelet kovempaa sitä, että ei, mä haluan vaan olla esimerkiksi rohkea. jos sä nyt ajattelet, että sua pelottaa, että sä et uskalla tehdä jotain, eli sä et uskalla hypätä laskuvarjosta. Joo, Ja jos sä et hyppää, niin pelko ohjasi sua. kyllä. Se ei ollut sun vapaa tahto, vaan se oli pelko, joka oli ihmisen tahto, niin kuin alitajuntainen tahto, se ohjasi sua. Mutta sitten, jos sä päätät hypätä, sä haluat olla rohkea, että sä voit kertoa kaikille, että sä hyppäsit, niin silti sun alitajuntainen tahto rakentaa sun identiteetti rohkeuden pohjalle voitti vaan pelon, jolloin toinen vahvempi tunne voitti, joka oli kans alitajuntainen juttu. Eli sä sanot, että ihan sama. Mä en sano, että asia on näin. Mä sanoin, että mä kuulin tämän joltain filosofilta. Joo. Eli ihan sama kumman sä valitset, niin sä valitset sen toisenkin jostain niin kuin, taas alitajunnasta kumpuavasta tunteesta. Että kyllä. Ja monesti jos ihmiset muuttaa mielensä, kun moni sanoo, että okei, mulla on vapaa tahto, kun mä muutin mieleni, mutta monesti sä muutat mielen vasta, kun sä saat jonkun informaation tai tunteen, joka ylittää sen edellisen tunteen haluamaan sitä asiaa. Joo. No ehkä me ei esimerkiksi, sano vaan. Jos sä tykkäät, jos sun lempijäätelömaku, mikä on sun lempijäätelömaku? Ben & Jerry's Cookie Dough. No niin. Jos mä sanon sulle, että sun lempijäätelö pitää olla joku muu kuin se, niin pystytkö sä päättämään vaan tosta noin vaan, että se ei ole sun lempimakus? Silleen, että se ei oikeasti ole, sä pystyt sanoa, ettei se ole. Ei esittää, mutta pystytkö sä päättämään? Mä en pysty päättämään sitä yhtään. Tai pystytkö sä päättämään olemaan rakastamatta jotain ihmistä? No
Et todellakaan pysty. Mutta mä näen tuossa kuitenkin sen, että tuossa on pointtia, mutta ehkä me voidaan sitä ajatella niin, että okei, me ei voida koskaan voittaa meidän alitajuntaa ohjaamasta meidän toimintaa, koska turha taistella jotain ei me voida taistella sitäkään vastaan, että me kuollaan joku päivä. Niin kuin sitä on turha taistella. Mutta me voidaan rakentaa, me voidaan muokata meidän alitajuntaa. Just se, että sä tuot sun tajuntaiseen mieleen, että mä haluan olla rohkea. Ja sit sä alat rakentaa sun alitajuntaa kokemuksilla, missä sä niinku päätät olla rohkea. Kokemuksilla, missä sä opetat, että se rohkeus palkitsee sua. Niin täten sä ehkä niinku saat itsellesi takas niinku naruja siitä alitajunnan ohjaamisesta. No, ja mähän en itse siis suostu uskoon tuohon, että vapaata tahtoa ei olisi. Koska jos mä uskoisin, että vapaata tahtoa ei ole, sehän tarkoittaa, että mä en voi vaikuttaa yhtään mihinkään mun omassa elämässä ja millään, mitä mä teen, ei ole mitään merkitystä. Ja siksi mä en suostu uskoa, että meillä ei olisi vapaata tahtoa. Mäkään en suostu uskoon koska se vie elämästä merkityksen. Niin vie. Mitä merkitystä elämälle jää, jos se on vaan jos kaikki tapahtuu ilman, että sä päätät mitään. Mäkään en halua uskoa tuohon, mutta sit mua inhottaa myös se, että ihmiset sanoo, että joo, mä uskon vapaaseen tahtoon. Miksi? Koska mä vaan uskon. He kokee, että heillä on vapaus valita. Mitä? He kokee, että heillä on vapaus valita, mitä seuraavaksi. Niinku, jos sä oikeasti haluat uskoa siihen, että sulla on vapaa tahto, niin mun mielestä sun täytyy vähän niinku käydä läpi ja pohtia syvemmin, että miksi sä uskot siihen. Ja niinku, uskot sä oikeasti johonkin asiaan, jos sä vaan sanot, että sä uskot. Jos sä niinku yrität pakottaa itse uskomaan siihen ilman, että sä oikeasti tiedät, miksi sä uskot niin. Mä luulen, että ihmisille ennemminkin se on niinku baseline uskoa vapaaseen tahtoon, eikä toisinpäin. Niin. Onhan se helpottavampaa elää, että sä uskot vapaaseen tahtoon ja baselinena. Mutta mun mielestä sen kuuluukin olla niin päin, että ennen kuin joku toisi jotkut hyvin vahvat näytöt, että meillä ei ole vapaata tahtoa, niin miksi ihmeessä sä uskoisit, että asia on näin päin? Joo, mä karotin mun pointin, miksi mä toin ton esiin, mutta jos sä haluat oikeasti, niin ehkä se oli se, että miten sä voit oikeasti, jos sä niinku pysähdyt asian ääreen, miten sä voit oikeasti luulla tai uskoa vapaaseen tahtoon, jos et sä tiedä, mihin se edes perustuu, jos se on vaan sun halua uskoa. Mä luulen, että monella ihmisellä se perustuu siihen, että nyt mä mietin, että minä haluan nostaa tämän mukin. Nyt mä valitsen tämän jälkeen, että laskenko mä sen vai otan huikan, ja nyt mä valitsen ottaa huikan. Joo. Ja nyt mä valitsen laskea sen, niin jonkun muun pitäisi kertoa mulle, että miten mä en valinnut näitä asioita. Mutta ehkä mä tarkoitan sitä, että sä haluat uskoa siihenkin, että sä voit elää ja yrittää uskoa siihen, että vaikka maailmassa ei tapahdu joku X-asia, mikä on paha, vaikka sota. Sä voit haluta uskoa siihen, koska se on baseline, että ei pitäisi tapahtua näin. Ei, mutta sä tiedät, että siitä on näyttöä, että meillä on sota. Niin, mutta jos et sä tietäisi, että on sota, niin se ei muuttaisi sitä totuutta, että maailmassa on sota. Ei. Et se oli mun pointti tässä, että kunnes sä oikeasti niin tutkit ja käyt niitä sun kysymyksiä, muita kysymyksiä sun mielessä läpi, mitkä kysyy sulta, että onko oikeasti vapaa tahto olemassa. Jos et sä käy niitä kysymyksiä läpi, niin sit sä et aidosti tiedä, että onko sä sitä mieltä vai et. Mutta sitten tuon refleksijutun lisäksi, mä en nyt tiedä miksi sitä luokitella, niin sen lisäksi on sitten kohtalo. Ja varsinkin uskovaiset ihmiset, mä myös uskonnollisena kaverina, uskon siihen, että kohtalo on olemassa. Ja sitten moni miettii sitä, että no jos kohtalo on olemassa ja kohtalo on sana, minkä käsityksen eri ihmiset ymmärtää eri lailla, niin jos se on olemassa, niin onko mulla oikeasti vapaata tahtoa? Toi on tosi hyvä kysymys ja mun mielestä taas niin hyvä pohtia monelle. Mä itse asiassa tein meidän podcastin IG-kanavalla joku aika sitten kyselyn, että uskooko he mihinkään isompaa Jumalaan, kohtaloon tai muuhun. Niin 97% vastasi, että kyllä he uskoo johonkin isompaan ja monesti niin kuin Jumalaan tai kohtaloon, niin ne aika paljon kulkee käsi kädestä. Niin mä oon itsekin joskus ajatellut että jos ihminen uskoo kohtaloon, niin siinähän kohtaa
Tai että kohtalo ja vapaa tahto olisi ainakin jollain tavalla ristiriidassa. Kyllä, se on se niin kuin ensimmäinen Koska jos kohtalo on esimerkiksi päättänyt, että mä tulen tapaamaan ihmisen X ja me kuulutaan yhteen, niin siinä kohtaahan kohtalo päätti mun puolesta, että tämä ihminen tulee mun elämään, enkä minä päättänyt. Kyllä. Tämä oli tämä lähtökohta, mihin myös mäkin lähdin, kun mä pohdin tätä kysymystä, että jos kohtalo on jo niin kuin kirjoitettu, kun mulle kohtalo tarkoittaa sitä, että mun tulevaisuus on tapahtunut jo, tai se on niin kuin kirjoitettu, ja se on niin kuin Jumalalla tiedossa, koska Jumala tietää, mitä mä teen vuoden päästä, mikä tarkoittaa sitä, että no sit se on jossain jo se mun kohtalo tiedossa. Ja sitten mäkin mietin, että no miten mä muka sitten, missä mun vapaa tahto on. Että mähän kävelen vaan niin kuin jotain tiettyjä jalanjälkiä, mitkä on jo valmiina. Mutta sitten mä pysähdyin miettimään sitä, että okei, no miksi mä ajattelen asiaa niin kuin, että 10 vuoden päästä. Niin mä ajattelen mun kohtaloa tavallaan ajan pohjalta, että se olisi niin kuin sidonnainen aikaan. Ja sitten niin kuin mä löysin myös mun uskonnosta selityksen sille, että aikakin on niin kuin määrite tavallaan, mikä ei ole kaikkialla olemassa. Eli tavallaan sun tulevaisuus, nykyhetki ja menneisyys ei ole semmoisia käsitteitä, että sä olet sinä. Ne kaikki on niin kuin samaan aikaan tapahtunut. Haluatko sä jakaa sun ajatuksia tästä vai vienkö mä mun ajatuksia? Siis mulla vaan tulee tuosta heti mieleen tämä Einsteinin teoria, että jos sä kuljet lähelle valon nopeutta, jos mä nyt lähtisin avaruuteen ja kulkisin lähelle valon nopeutta ja mä tulisin takas tänne, niin täällä olisi kulunut tosi paljon enemmän aikaa kuin mitä mä oon kuluttanut aikaa. Et nyt mä oon sua 7 vuotta vanhempi. Joo. Ja mä menisin tonne ja kulkisin lähellä valon nopeutta ja mä tulisin takas, niin yhtäkkiä sä voisit olla mua 50 vuotta vanhempi. Kyllä. Ja siis just toi ajatus oli myös, mikä herätti mulla ton kyseenalaistamisen aikaan, että miten jossain paikassa, vaikka miten me tiedetään, että mustan aukon, vai oliko se musta reikä? Musta aukko. No niin. Mennäänkö me nyt Interstellar-elokuvaan tässä? No esimerkiksi Interstellar-elokuva. Mun lempielokuva varmaan. Ihan munkin lempielokuva. Ihan mä oon kattonut sen niin monta kertaa. Joo. Mä oon ainoa elokuva, missä mä itken aina. Mulla se ei ole ainoa, missä mä itken, mutta siinä kyllä pirahtaa kyyneleet. Mutta niin esimerkiksi Interstellarissakin, mutta Interstellarkin ihan perustuu, mä en muista kuka sen henkilön nimi oli, joka tutkii tätä mustaa aukkoa niin kuin ihan tieteellisesti, niin se perustuu täysin sen pohjaan ja sen perusteella. Se, ei Hans Zimmer, vaan Christopher Nolan, niin sehän kirjoittaa sitä skriptiä, niin palkkasi sen jonkun tieteilijän, joka tutkii mustaa aukkoa. Että siitä tulee mahdollisimman realistinen. Niin siinäkin mustan aukon vieressä minuutti tarkoittaa tässä maapallossa jotain monia vuosia. Ja tunti tarkoitti jotain niin kuin tuhansia vuosia. Niin kun mä mietin niin kuin tieteelliseltäkin puolelta, ettei vaan uskonnolliselta puolelta, niin sitten mä aloin miettiä, että no mitä sitten aika niin kuin tarkoittaa. Jos aika ei ole vakio, niin mitä se sitten on? Niin kuin, onko se olemassa? Jossain kohtaa sitä ei varmaan enää ole olemassakaan. Niin, se on hyvä kysymys. Eiks niin? On. Ja sitten mä aloin miettiä, okei, no me ollaan myös niin kuin 3. ulottuvuudessa me ihmiset ja jollain tapaa mä haluan uskoa. Ja mä uskonkin siihen, että on muitakin ulottuvuuksia olemassa. Niin mä aloin miettiä, että okei, no entä jos aikaa ei olisikaan sitten olemassa? Tämä oli tämä Einsteininkin joku teoria, mä en muista. Einsteinilla on suhteellisuuden teoria, että aika on suhteellista, ei että sitä ei olisi olemassa. Eli että aika kuluu riippuen painovoimasta ja nopeudesta, niin se kuluu eri paikoissa eri tahtiin. Okei, mä en muista mistä mä löysin sen, mutta oli sitten semmoinen, kun on Y- ja X-akseli, niin aika on siinä Y-akselissa ja niin kuin tila, vai mikä se on, miksi sä sanoit äsken sitä? Painovoima? Nopeus? Ei vaan ajan suhde johonkin. No mutta time ja space, niin kuin tila ja aika, niin ne on suhteessa, niin kuin, että ne niin kuin tavallaan kulkee tietyssä suhteessa. Että kun tässä maapallossa, että kun aikaa kuluu 1 ylöspäin,
niin sitten tilaakin muuttuu 1 tai joku vakiomäärä tähän maapalloon ja sitten jossain mustan aukon vieressä, niin se on taas ihan eri. Mm. Niin sitten tähän on niinku 3. akseli olemassa sitten. Mä en nyt ei lataa muistit, että mikä se oli. Mennään kyllä niin diipille tasolle, että huhhuh. Niin mennään. Ja siis kun kaikkea tämmöistä ajattelee, kun me puhuttiin äskenkin, että 85 vai 90% teidän kysymyksen vastaista sanoi, että ne uskoo, että on joku korkeampi voima. Mutta sitten mun mielestä sekin on jännä miettiä, minkä takia ihmiset uskoo, että on jotain suurempaa. Uskooko ihmiset siihen sen takia, että heillä on oikeasti tapahtunut joku kokemus jostain suuremmasta, vai tuntuuko pelkästään ajatus pahalta, että ei olisi mitään, että tämä kaikki on tapahtunut sattuman varassa ja joku päivä me kuollaan ja jää pelkkä tyhjyys. Että mun mielestä sekin on jännä miettiä, että kumpi se on. Joo, siis Koska monesti mä oon ainakin puhunut ihmisten kanssa, kun mä kysyn näiltä ihmisiltä, että ootko sä itse kokenut jotain niin kuin oikeasti yliluonnollista tai jonkun yhteyden Jumalaan tai johonkin isompaan, niin tosi moni vastaa, että ei ole. Mutta sitten he uskoo, että jotain on. Tässä on varmasti molempia. Että osa ihmisistä, esimerkiksi sä ja mä, kun mä ajattelen tämmöisiä asioita, niin mä en ainakaan itse pysty olemaan uskomatta siihen, että täällä tapahtuu paljon enemmän kuin mitä mä pystyn käsittämään tai kuin mitä ihmisen voima riittää tekemään. Tiedätkö, että tässä on pakko olla joku korkeamman voiman haltija. Ja sitten joskus jotkut ihmiset vaan haluaa uskoa siihen sen takia, koska niitä pelottaa ajatus kuolemasta. Mä en muista, tuohon oli joku termi siihen, että ihmiset haluaa uskoa kohtaloon sen takia, koska ne pelkää kuolemaa ja ne ei halua ajatella sitä, että kaikki päättyisi, kun ne kuolee. Onhan se aika karsea ajatus. No joillekin varmasti on. Mulle se kyllä kuulostaa helpottavalta asialta, koska mä koen koko ajan vastuuta siitä, mitä mä teen ja mä ajattelen, että joka ikinen asia. Sulla on joku kokemus. Niin kun, mä periaatteessa ymmärrän sen ajatuksen siinä takana, että sä nyt oot täällä, sä koet jotain. Menneisyydestä me tiedetään jotain, meillä on tarinoita, mutta me ei olla itse koettu. Tietyllä tavalla me yhdistetään se kokemus ajatusten kautta sen perusteella, mitä meillä on kerrottu ja elokuvia, joita me ollaan katsottu. Mutta oikeastihan meillä ei ole mitään kokemusta. Niin ainoastaan kun sä olet elävä, tietoinen, hereillä oleva olento, sulla on joku kokemus. Niin sitten periaatteessa kun sä lakkaat olemasta, niin ikiajoiksi sun kaikki kokemus loppuu, eikä tule enää ikinä takas. Niin onhan se ihan hemmetin ahistava ajatus. Mulle se kuulostaa silti vaan jotenkin, tiedätkö, siltä, että okei, sä pääset kaikesta vastuusta vapaaksi, tiedätkö, että sun ei tarvitse enää kaikki loppuu vaan siihen. No ehkä vähän, jos syvemmälle pohtii, niin sit se johtaa niin kuin sillä tavalla se ahistaa, että no olisiko sitten enää millään merkitystä, mitä mä teen. Niin kuin mitä varten mä sitten teen tai toimin, jos ei ole mitään tämän jälkeen. Että onko se vaan sen takia, että mä koen hyvää fiilistä tässä maailmassa. Niin ehkä se on ahistavaa joo, mutta mulle se kuitenkin loppujen lopuksi kuulostaa helpottavammalta. Mutta niin, jos mennään hetkeksi vielä takaisin siihen aikaan. Mä oon tuohon lisää. Kyllähän mun mielestä olisi paljon kuulimpaa ainakin ajatella, että on joku taivas ja mä menen sinne siellä, mulla on kaikki hyvin ja mua palvellaan siellä ja ei ole mitään ongelmia ja asiat on hyvin, kuin että mä vaan lopun olemasta. Niin on se paljon kuulimpi ajatus. Uskotko sä hyvää ja pahaa? Mä uskon hyvää ja pahaa. Voiko ne päätyä samaan paikkaan? No, mä uskon hyvää ja pahaa vähän niin kuin yin ja yang. Että mä en usko, että moni asia olisi 100% niin kuin pelkästään paha. Tai jokainen asia olisi 100% hyvä. Mutta ei se mene 50-50kään monen ihmisen tai monen asian kohdalla. Ei meekään. Ja mä luulen, että sä et usko siihen, että nämä niin kuin paha ja hyvä, sanotaan, että X-henkilö on tehnyt 80% pahuutta elämässä ja Y-henkilö on tehnyt 80% hyvyyttä, että ne päätyisi samaan siihen taivaaseen kuuliin paikkaan. Niin eikö tämä aseta sitten sulle jonkunlaista vastuuntuntoa myös, että sun täytyy pitää vastuu siitä, mitä sä teet tässä elämässä? Tietenkin. Eikö se tunnu vähän, eikö se kuulosta helpommalta, että sulla ei olisi tätä vastuuta ja sä saat tehdä ihan mitä sä haluat? No ei. Monesti ihminen ilman mitään tarkoitusta, vaikka se on kuuli ajatus, että okei, mä vaan eläisin joka päivä, nukkuisin niin pitkään kuin haluan, enkä tekisi mitään, koska mulla ei ole vastuuta mistään. Sen huomaa, että sitten kun ihmisillä ei ole mitään vastuuta, niin se monesti johtaa pahaan mieleen, pahaan oloon, masennukseen, ahdistukseen, tylsyyteen,
tyhjyyteen. Ehkä niin just silleen Joo, kokonaisuudessa. jää semmoinen tyhjyys, koska sulla ei ole mitään tarkoitusta. Kyllä. Mutta nyt mä vedän vähän sen takaisinpäin siihen aikajuttuun, Vedä. koska se liittyy kuitenkin tähän tosi paljon. Meillä on täällä vieras takahuoneessakin tosi söpö vieras. Mutta niin, mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, että aika ei olisi olemassa tai aika jossain paikassa, jossain ulottuvuudessa aikaa välttämättä ei ole. Että se on niinku tässä, missä me ollaan. Mm. Niin se jotakuinkin menisi sillain, että se menneisyys, nykyhetki ja tulevaisuus, jos ne kaikki on samaan aikaan olemassa, niin se tarkoittaa sitä, että sen voi ajatella niin kuin kirjana. Mä käytän kirjaa metaforana, että kirjassa on niin kuin kaikki sivut. Se koko tarina on kirjoitettu jo. Ja silloin on joku, joka sen on kirjoittanut. Mm. Mutta se, miten me ihmiset koetaan elämää ja sitä kirjaa, sitä tarinaa, on niin, että me mennään niin kuin kirjain kirjaimelta, sana sanalta. Ja se, missä sanan kohdalla me ollaan, se on meille nykyhetki ja tulevaisuus on ne sivut, mitä me ei nähdä lukea. Mutta sitten kun me päästään pois tästä aika- ja paikka-tilasta, niin sitten me kyetään näkemään tavallaan se kirja kokonaisuutena, että ne kaikki sivut on revitty irralleen vierekkäin. Ja sä niinku näet sen kokonaisuutena yhtenä karttana, yhtenä asiana, tiedätkö? Että se kaikki on niinku tapahtunut ja tää on kohtalo. Eli se on jo olemassa, mutta me vaan koetaan se niinku silleen kirjaimelta. Nyt multa tulee sulle 10 pisteen kysymys, kun sä oot meistä se, joka ainakin luokittelee itsensä uskovaiseksi mieheksi. Jos asia on tällä tavalla, että meillä on kohtalo tai mikä vaan kirjoittanut tämän kirjan valmiiksi, niin siinähän kohtaa sulla ei ole vaikutusvaltaa edes, että teetkö sä hyvää vai pahaa, vaan joku muu on päättänyt sen sun puolesta, niin minkä takia sitten sut tuomitaan näiden tekojen perusteella, jotka joku muu on päättänyt sun puolesta? Kiitos tästä kysymyksestä, koska jos mä sanoisin, että mä en ole miettinyt ja jumittunut tuohon kysymykseen, niin mä valehtelisin. Ja mä itsekin olen pohtinut tosi paljon. Ja sitten mä ajattelin sen vaan niin, että me ollaan samaan aikaan olemassa tässä kolmannessa ulottuvuudessa ja toisessa ulottuvuudessa, että meidän sielu on sidonnainen tähän kehoon, ihmiskehoon. Ja jos se olisi erkaantunut tästä ihmiskehosta, niin me ei koettaisi ehkä aikaa. Tai ehkä me koettaisi se eri lailla, mä en tiedä. Mutta sun vapaa tahto, sun sielu on jo tavallaan elänyt. Tai se elää sekä tällä hetkellä, niin kuin meidän kokemuksena, mutta samaan aikaan se on tuolla jo olemassa yhtenä hetkenä. Mutta se on niin kuin tuolla kärjessä, se on yhtä ja sitten tähän alaspäin se avautuu ajaksi. Ja me niin kuin koko aika, niin kuin joka ikinen niin kuin kohta tästä lineaarista yhdistyy siihen yhteen hetkeen. Eli sun vapaa tahto on kuitenkin rakentanut tämän kirjan kokonaisuuden, mutta jostain syystä me ollaan tässä maailmassa kokemassa se tällä tavalla. Jos mä sanoisin, että mä en pudonnut kärryltä, niin mä valehtelisin. Ihan varmasti moni muukin putosi kärryltä. Eli yksinkertaisesti sä voit ajatella, että sä itse oot jo päättänyt jossain muualla kuin tässä maailmassa sun tulevaisuuden. Eli mä oon siis kohtalo. Kyllä. Sä oot kyllä äijä. Miettikää, mä oon kohtalo. No sä voit ajatella sen, jos se helpottaa, että sä oot sun oma kohtalo. Ja Eli sit mulla taas on vapaa tahto. Kyllä. Eli mulla ei ole vapaata tahtoa sen takia, koska mulla on vapaata tahtoa. On sun logiikka. Joo. Mä oon kyllä äijä. Eli sä koet, että sulla on vapaat. Sä voit ajatella sen näin. On elokuva. Ja kun sä katot sitä elokuvaa, niin jos me nyt ajateltaisiin, että se elokuva on jostain niin kuin oikeasta asiasta, niin kyllähän se elokuvassa oleva mies sillä hetkellä, se päättää ampuuko se sen toisen vai ei. Ja se on sen vapaata tahtoa. Mutta sitten kun sä oot kattonut elokuvan loppuun ja sä aloitat sen elokuvan uudestaan, sä tiedät jo ampuuko se äijä sen vai ei.
mutta se äijä tekee sen kuitenkin vapaasta tahdosta. Eli se totuus on olemassa jo, mutta se tapahtuu vapaassa tahdossa. Jolloin se ei enää ole vapaa tahto. Ei, se tapahtuu vapaalla tahdolla, mutta se tapahtui jo. Sun tulevaisuuskin on tapahtunut jo, Jolloin se ei ole vapaa tahto. mutta sä oot nyt elokuvan sisällä. Mm. Ja Mutta jos mä en voi vaikuttaa, mitä täällä tapahtuu. sä oot jo vaikuttanut. Okei, eli samaan aikaan mulla ei ole vapaa tahto ja mulla on, koska mä en päättänyt sitä nyt, vaan mä päätin sen joskus myöhemmin ja menneisyydessä samaan aikaan. Taisitko sä mun Tajusin. esimerkin siitä On toi elokuvajutusta? paradoksi. Millä tapaa se on paradoksi? Mä just selitin sen. Että sun pointti on, että sulla ei ole vapaata tahtoa nyt tässä, ja sit siinä on se elokuva, joka pyörii. Joo. Mutta sinä itse olet jossain muussa ajassa tai missä vaan kirjoittanut sen. Mä korjaan muuten myös, että se, joka katsoo elokuvaa, että tossa Joo, ihan sama kuka sitä katsoo. voidaan kutsua vaikka Mutta Jumala. mun pointti on, jos se on minä jossain toisessa kontekstissa, ja Joo. sittenhän mulla on se, koska mä oon tehnyt sen jossain kohtaa. Kyllä. Sulla siis on vapaa tahto. Niin. Että mulla ei ole nyt vapaa tahto, mulla on joskus myöhemmin vapaa tahto. Sulla oli jo aikaisemmin vapaa tahto. Niin. Tämä on miten mä uskon siihen. Tai miten mä ajattelin. Mutta sitten toi myös jättää jonkunlaisia kysymyksiä, koska mä en sano, että mä oon itsekään, niin tämmöiset on tosi vaikeita asioita tajuta tai edes käsittää. Ja mä en sano itsekään, että mä olisin niin täysin saanut vastauksia näihin asioihin. Mutta se jättää just kysymyksen siihen, kun vaikka mun uskonnossa sanotaan, että Jumala on myös sidonnut kohtalon ihmisten toimintaan, syihin, mikä tarkoittaa sitä, että ehkä sun kohtalossa on tiedossa se, että huomenna kello 12 joku auto törmää suhun ja sä halvaannut siitä. Mutta sitten sen takia, koska sun vapaa tahto päätti tehdä jotain hyvää tässä näin, niin Jumala uudelleen kirjoittaa sen. Tai Jumala kirjoittaa se jotenkin niin, että okei, se auto ehkä törmää suhun, mutta sä et halvannut siitä. No sitten se ei ole päätetty sun puolesta. Niin, ja sitten tämä johtaa siihen, että no, onko se kohtalo sitten päätetty mun puolesta? Mutta sitten se ei ole kohtalo. Tai niin, tai siis joo, että onko sitä kohtalo sitten olemassa? Mutta sitten se menee jotenkin niin, että ehkä se kohtalo, se ei ole vakio asia, mutta se, mitä Jumala tietää, että tapahtuu, sitä kutsutaan kohtaloksi. Se on hyvin mahdollista. Ja tämä on vähän kesken tämä ajatus, kyllä. Nyt äijä pyysi niinku keskustelemaan sen verran diipeistä aiheista tänne, että mullakaan ei ole näihin vastauksia, niin kuin varmaan kenelläkään muullakaan. Ei se haittaa, vaikka ei ole vastauksia. Yksi syy, miksi mä kutsuin sut tähän näin, on se, että mä tiedän, että sä osaat nähdä tosi paljon eri näkökulmia, osaat haastaa näkemyksiä. Ja nämä sun kysymykset on tosi hyviä, ne saa pohtia eri kulmasta. Kiitos. Mutta joo, en mä enää tiedä, mitä tähän kohtaloon ja vapaaseen tahtoon. Niin. Mä itse vaan uskon, että jos sä uskot kohtaloon, niin siinä kohtaahan se on ainakin jollain tavalla ristiriidassa vapaan tahdon kanssa. Tietenkin sitten siihen voi sanoa, että no joo, mutta kohtalo tarkoittaa vaikka, että se tuo jonkun ihmisen sun elämääsi ja sen jälkeen sä itse päätät, että mitä sä teet sen jälkeen, kun tämä ihminen tuodaan sun elämääsi. Että niin se voi myös ajatella tolla tavalla. Kyllä. Jos jollain muulla meidän kuuntelijoista on jonkunlaista... Jos teillä on jotain vastauksia, niin kertokaa. Niin, mä mielellään kuulen oikeasti, että mitä niin kuin muuta mitä ajatuksia mulla on pyörinyt päässä, miten te ajattelette tätä. Ja tosi paljonhan nyt pyörii myös tämä simulaatioteoriakin. Joo, sekin Nyt liittyy kun me aiheeseen. puhutaan kaikista näistä niin kuin kunnon syvän päädyn foliohattujutuista. Kyseenalaistetaan, mikä on totta, mikä ei. Niin, tai ylipäätään, että tämä kaikki, mitä me elettäisiin, niin olisi simulaatio. Mun ymmärtääkseni suurempi osa tutkijoistahan pitää paljon todennäköisempänä, että me eletään simulaatiossa kuin että me ei eletä simulaatiossa. Pitääkö ne todennäköisenä sitä, että me eletään simulaatiossa vai pitääkö ne todennäköisyytenä sitä, että me ollaan jumissa
jossain pienessä osassa totuudesta. Että Ei, he nimenomaan pitää hyvin todennäköisenä, että me eletään simulaatiossa. Joka tarkoittaa sitä, että meidän toimintaa ohjataan. Joka tarkoittaa sitä, että maailma ei ole todellinen. Okei, mutta meidän toiminta on kuitenkin todellista. No, miten me nyt määritellään todellinen, mutta se pointtihan menee näin. Jos olisi mahdollista, ja me tullaan luultavasti näkemään lähivuosina tai joskus tässä, rakentaa tietokoneohjelma, joka on vähän niin kuin tämä kaikki meidän maailmankaikkeus, niin jos olisi mahdollista rakentaa ja simuloida, että me tungetaan sinne ihmisiä, että se olisi niin kuin identtinen kopio tästä todellisuudesta, niin siinä kohtaa ne siellä simulaatiossa tekisi taas simulaation, joka on kopio heidän todellisuudestaan, jotka tekisi se jatkuisi loputtomiin. Niin pointti on se, että jos tämä on tehty kerran, niin se on lähes, niin kuin, todennäköisyys on kaikki sen puolella, että tämä ei ole se todellinen maailma, koska niitä jatkuu loputtomiin sen jälkeen. Mutta kun meillä ei ole vielä mitään todisteita, että olisi yhtäkään onnistuttu rakentamaan, mutta teoriathan menee sen puolesta, että semmoinen onnistutaan jossain kohtaa rakentaa. Mutta miten me saadaan näille Ei me saada sitä ikinä mitenkään tietää. Ei saada. Ota nyt, mä kysyn mun kysymyksen. Mä vastasin siihen jo. Kun mä ajattelin, tiiäksä, jotta mä pystyn havainnollistamaan tämän tilanteen paremmin, mä ajattelin jotain GTAta tai Sims-peliä. Siinä on niinku ukkoja olemassa ja ne toimii ja pyörii jotenkin. Siis käytännössä oot just se. Niin, mutta miten se sitten toi kumoaa sen, että meillä on sielu olemassa? Sielu, joka niinku Sä oot tietokone ukko, niin onko sulle? Ei oo. Nimenomaan. Mutta mä en usko tohon. No, Mulla ei lataa. En mäkään sanonut, että mä siihen uskon. Mä vaan sanon, että suuri osa tutkijoista tuntuu siihen uskovan. Koska siinä kohtaa, jos me onnistutaan tekemään edes yksi sellainen täydellinen kopio niin kuin tästä maailmasta, simulaatio, se tarkoittaa, että he tulee sen simulaation sisällä tekemään toisen. Joka tarkoittaa, että he sen simulaation sisällä tulee taas tekemään. Ja sen simulaation, ja se tulee jatkumaan loputtomiin. Joo. Ja jokainen heistä, jokaisessa simulaatiossa kuvittelee olevansa se ensimmäinen ja aito. Joo. Niin pointti on, kunnes ne pääsee siihen. Pointti on, jos semmoinen yksi onnistuu jossain kohtaa tulemaan, niin mikä todennäköisyys on, että sä oot niistä loputtomista simulaatioista se aito? Tämä on tosi diippi asia. Tähän ei pysty vastaan tälleen. Mutta olisi kyllä jännä nähdä. Mutta ihan varmasti, koska mä uskon siihen, että ihmisillä on vapaa tahto, meillä on sielu, että me ollaan aitoja, niin mä uskon, että siihen on joku vastaus olemassa. Siis luultavasti, mutta me ei vaan olla välttämättä ikinä näkemässä sitä. Joo. Ja siis tällä hetkellä vaan sen takia, koska sitä ei ole vielä onnistuttu tekemään, niin voi pelata vahvasti sen puolesta, että tämä olisi se aito. Mutta niin kuin tutkijatkin sanoo, jos me jossain kohtaa onnistutaan siinä, niin se tarkoittaa, että meidän todennäköisyys olla aito on melkein 0. Joo. Jollain tapaa. Se on niin kuin mielenkiintoinen ajatusleikki, mutta mun mielestä niin tuollaisen ajattelu, niin kuin nyt kun me puhuttiin kaikkea, on aivan hemmetin turhaa. Niin. Loppupeleissä se, että oletko sinä se aito vai et, mitä hemmetin merkitystä sillä on. Kun mun elämä, mä tiedän, että mä oon sen verran aito. Mä oon tässä nyt, mä oon tunteva ihminen. Mulla on tunteet. Mulla on tietoisuus. No, mulla on tietoisuus. Mä tällä hetkellä koen asioita. Mä koen, että mä oon tällä hetkellä sunkaan. Mä koen tunteita, kun me käydään tätä keskustelua. Tää on mun kokemus, mikä mulla on. Joo. Kuka voi sanoa mulle, että onko mun kokemus aito? Tää on aidoin asia, mikä mulla on. Ja tää on ihan hemmetin hieno asia, että mä oon ihminen. Mä oon tällä hetkellä tässä ja mä koen nämä asiat. Niin se, että joku sanoo mulle, että minä en ole aito tai vaikka olisikin joku todiste, että mä olisin jossain simulaatiossa tai ties missä, ei muuta millään tasolla kaikkea mun kokemusta, rakkautta, tunteita, huonojakin tunteita, mitä mä koen täällä. Ja se on parasta, mitä mulla on. Se on mun pointti, että mun mielestä on niinku turha ajatella, vaan kannattaa keskittyä tähän. Ehkä sitä on turha stressata. Eikä sillä ole mitään merkitystä, niinku vaikka paperilla sä nyt et olisi se aito. Mitä väliä? Joo, sen ei pitäisi muuttaa niinku sun toimintaa johonkin pahaan tai
pahaan suuntaan ainakaan. Miksi sun pitäisi edes ressata sitä? Mitä se muuttaa? Ressata, joo. Mitä se muuttaa? No se ei muuta mitään, mutta me ihmiset ollaan uteliaita. Joo, ihmiset on uteliaita, mutta mun pointti on, oli tulos kumpi tahansa, miten sun olemassaolo tai minäkuva muuttuu? No jos oli, no toi on kyllä, tuossa kohtaa se ei enää. Jos mä nyt saisin vastauksen siihen, että mä oon vaan jossain simulaatiossa ja mä en ole oikeasti todellinen. Tai... Mitä sä muutenkaan tiedä, missä sä oot? En tiedäkään, mutta jos mä saisin... Mun pointti on, jos saisit simulaatiossa, kuka silti määrittää sulle, että sä et ole todellinen? No se, että mä tiedän, että mua ohjataan jollain tapaa. Jos mä tajuaisin sen, niin sit mua ei kiinnostaisi, mitä mä teen. On silti aito. Mutta jos mä saisin vastauksen siihen, että simulaatio on olemassa, mä en enää pystyisi kokemaan sitä aitona. Varmaan se tuntuisi siltä, mutta niin kuin ajatuksessa se ei tuntuisi. Mutta eikö sä ole se, joka määrittää, mikä sulla on todellista? Kyllä. Se, mitä mä tunnen tällä hetkellä, on se. Mutta sitten mites mä jollain tapaa näen ton. Mun pointti on, jos mulla on nyt jalka todella kipeä, mun jalka on ihan superkipeä. Mä menen lääkäriin, mä saan mua sattuu jalkaan. Jos lääkäri sanoo mulle, että sun kipu ei ole aito, niin se ei muuta sitä, että mä koen sen aidoksi. Ei muutakaan. Ja sillä ei ole mitään merkitystä, vaikka hän tekisi kaikki testit ja se näyttäisi, että mua ei satu. Jos mun oma kokemus on aito, niin ei kukaan voi viedä sitä sulta pois. Ei. Mutta sitten jossain kohtaa me yritettäisiin päästä pois tästä simulaatiosta. Miksi? Koska mä haluan lähemmäs totuutta. Sä oot, jos sun omassa totuudessa. Mutta kokonaisuus on se, minkä mä näen totuutena. Mitä merkitystä sillä on? En tiedä. Vähän sama asia kuin, että haluaisitko sä elää unessa? Mun pointti on, kun jostain simulaatio, sehän ei muuttaisi mitään muuta kuin, että miten tämä kaikki on syntynyt. Ja kun meillä on tälläkin hetkellä 1,000,000 teoriaa, joku on sitä mieltä, että Jumala loi maailman 7 päivässä, joku on sitä mieltä, että tämä tuli, kun joku juttu yhtäkkiä räjähti ja toisin sanoen alkuräjähdys. Joku uskoo, että joku laittoi tietokoneen päälle ja mitä hemmetin väliä sillä on? No sinänsä mä kyllä oon samaa mieltä, että tällä ei ole väliä niin kauan, kunnes sulla ei ole mitään keinoa, millä sä pääset pois tästä näin. Sun pelko äsken ohjasi sua menee kattoon enemmän kuin sun halu jatkaa. Niin, se kyllä ohjasi, koska mä unohdin laittaa puhelimen lentomodelle. Nyt on niinku riski, että joku soittaa. Kun sä sanoit ton simulaatiojutun, että me oltaisiin jonkun realiteetin sisällä ehkä, tai me pystyttäisiin rakentamaan uusi realiteetti, niin mun heräsi siitä ajatus unen liittyen. Kun sä sanoit, että sä koet, että tämä on totta. Mm-hmm. Kun sä näet unta, sä oot varmasti joskus nähnyt jonkun ihmisen vaikka sun unessa. Mm-hmm. Millä sä näet sen? Nyt mä en ymmärrä kysymystä. Kun sä näet sun unessa jonkun ihmisen, millä sä näet sen siellä sun unessa? Mitä sä tarkoitat, millä mä näen sen? Miten sä näet sen siellä sun unessa? Sä voit vastata tähän ihan miten sä haluat. Mä en ymmärrä, mitä sä kysyt multa. Kun sä olet ihmisenä? Mä en kysy millaisena sä näet sen, vaan millä sä näet sen. Todennäköisesti sun silmillä. Aivoilla. Millä aivoilla? No joo, multa usein kysytään. Ei. Mutta tiedätkö sä, kun sä näet sun unessa jonkun ihmisen ja sä kosket siihen, niin voidaanko me sanoa, eikö me voida sanoa oikeastaan, että niin kuin se on, sä tunnet sen, niin kuin kun sä kosket siihen. Se tuntuu, sä voit melkein niin kuin sanoa ihan 100% varmaksi, että se on, niin kuin sä tunnet, että se on todellista siinä unen aikana. Kyllä. Ja sä mittaat sen sillä, että kun sä kosket siihen, sä tunnet, että sä kosket siihen. Kun sä näet sen, kun sä mittaat sitä etäisyyttä, sä niin kuin tunnet, että teidän välissä on tilaa, sä näet sen silmillä. Kyllä. Unet on kyllä tosi epäselkeitä, ne ei ihan noin loogisesti etene, mutta no kyllä. Ei aina, mutta niin kuin... Ei aina ikinä. No kyllähän sä... Ja mun unet on aina kyllä niin epäloogisesti se mitään. Ne muuttuu jossain kohtaa. Voitapa selittää joskus sun unis silleen niin kuin oikeasti oikein maailman termeillä. Mutta no joo,
sä pystyt selittämään joitain asioita, mitkä tuntuu niin kuin siltä, että ne voisi olla. Mä näin esimerkiksi viime yönä unta, että mä pesin mun naamani, niistin nenää ja pesin mun suun. Ihan niin kuin perusteeksä juttui. Ja siinä unessa niin kuin mä tunnen sen sillain, että mä kosken mun naamaa. Tiedätkö, mä pesen mun naamaa. Unessa et muuten tunne, että sulla olisi vapaa tahto. Muutenhan se olisi niin kuin valveunta. Niin ois. Johon mä oon onnistunut 3 kertaa elämässäni. Aina vahingossa. Mä oon kerran. Jos joku ei tiedä mikä on valveuni, niin se on, että periaatteessa sä näet unta ja sä tiedät olevasi unessa ja sä pystyt ohjaamaan sitä kaikkea. Varmasti moni on tajunnut, että se on unessa, mutta siinä kohtaa se alkaa karkaa sun käsistä, että sä heräät. Mulla on 3 kertaa käynyt. Mut niin, sulla on käynyt niin, Ahmedillakin muuten kerran kävi. Me joskus puhuttiin tästä kameran ulkopuolella. Mä en kerro, mitä sieltä tapahtuu. Mitä te luulette, niin katsoja, se hymyilee noin komeasti ja on tuommoinen komea viattoman näköinen poika. Te luulisitte, että mä tein niitä asioita, mitä se teki. Mä menin mun valveunessa rannalle ottaa aurinkoa ja sen jälkeen mä rupesin supersankariksi ja pelastin maailman. Ahmed voi kertoa, mitä se teki. Mä ryhdyin omaksi sankariksi. Ja mitä sä teit? Ihan sama. Mieti, se ei edes kerro teille, mitä se teki. Saa kommentoida ja yrittää arvata. Kyllä te arvaatte. Kyllä te arvaatte, mitä se teki. Kommentoikaa, mä teen tästä riidin, kommentoikaa alas, että mitä Ahmed teki unessa, kun se pystyi kontrolloimaan sitä. Ja se on se just, mitä te luulette, että se on teki. Anyways, missäkään me oltiin äsken. Niin siinä, että sä koet, että se kaikki on niin kuin totuutta ja realiteettia. Kunnes sä heräät, sä tajut, että se oli kaikki unta. Unen aikana se tuntuu siltä, mutta kun sä heräät, sä alat unohtaa unta, eikö vaan? Mm-hmm. Ja samalla tavalla, niin tässäkin maailmassa sä sanot, että kaikki asiat on todellista sen takia, koska sä tunnet. Mutta tässä on mun mielestä iso ero, että unesta sä joku päivä, unesta sä joskus heräät ja sä tulet tänne todellisuuteen. Mun pointti taas oli, että jos sinä olet simulaatio, sä et ole palaamassa, sä et ole lähdössä täältä, vaan tää on ainoa kokemus, minkä sä tulet ikinä omaan. Siis mä selkeänän, että tää ei nyt liity enää siihen simulaatioon, vaan tää liittyy ajatukseen, mikä mulla heräsi siitä, että sä niin kuin oot jossain. Kun unessakin sä oot jossain. Ja siellä aika on erilaista kuin täällä. Me ollaan kaikki varmaan sitä, se on tutkittu, että sä näet pari sekuntia remunta ja se voi tuntua joltain tunneelta siellä unessa. Juu. Sä tuut tänne takas, mikä muuten kyseenalaistaa aikaakin, että miten sä koet unessa sitä, että se kaikki tapahtuu sun ajatuksessa. Mutta kyllähän aika menee eri lailla. Mäkin, itse asiassa, olikohan se ekana vai tokana vuonna siis, kun mä opiskelen liikenneinsiksi, niin siellä me just, kun suunnitellaan niin kuin teitä ja katuja ja kävelyteitä, niin siitähän on tosi paljon dataakin, että miten erilaisilla teillä ja erilainen maasto niin vaikuttaa siihen, millaisena ihminen kokee ajan. Ja totta kai sä haluat niin kuin optimoida, että aika kuluisi tietyissä kontekstissa hyvin eri tavalla. Kyllähän jokainen tietää niin kuin muissakin konteksteissa, jos sä oot kavereiden kanssa jossain ulkona. Teillä on tosi kivaa. Aika kuluu todella nopeasti. Ja sitten kun sä oot töissä, se sun viimeinen kitutunti, niin se menee yllättävän hitaasti. Tai samalla lailla, kun sä oot kesälomalla, kuinka nopeasti se kuukausi menee, verrattuna se kuukausi, kun sä odotat, että kesäloma alkaa. Siis toi on ihan totta. Hitaasti se menee. Silloin, kun sä nautit sun hetkestä, jollain tapaa aika tuntuu, että se menee nopeammin, että sä haluaisit, että se kestää enemmän. Ja sitten taas, kun sä teet jotain, mitä sä inhoat, se vaan tuntuu siltä, että sekunnit on minuutteja. Ja sen takia niin kuin teidän suunnittelussa, varsinkin kävelyteiden, niin se on tosi tärkeää optimoida sen mukaan, koska erilaisessa ympäristössä aika kuluu niin eri tavalla ja se ihmisen kokemus ajasta vaikuttaa siihen esimerkiksi myöhästytkö sä bussista. Jos sulla on vaikka 5 minuuttia aikaa, niin se sun oma kokemus 5 minuutista voi vaihdella tosi paljon ympäristön mukaan. Totta. Kyllä. Toi on ihan totta joo. Sun ympäristö vaikuttaa myös siihen, että onko se täytelämpää se aika vai vähemmän. Joo, ja onko se sun ympäristö ylipäätään stressaavaa ja kuormittavaa
vai onko se jollain tavalla, että se rauhoittaa sun keskushermostoa, että se ei ylstimuloi sua? Juu. Oletko myös kuullut siitä, että kun ihmiset vanhenee, ikääntyy, niin mitä iäkkäämmäksi meitä oikeastaan jokainen meistä, niin kuin voisi sanoa tämän, että kun mä olin lapsi, niin Aika meni ihan hitaammin. Niin. Kyllä. Se oli täytelämpää. Mitä aikuisemmaksi se menet. Ja sitten ihmiset, jotka on ihan vanhuksia, ne kokee sen silleen, ainakin mitä mä oon kuullut, että aika on paljon nopeampaa kuin mitä 10 vuotta sitten ne tunsi, että se on nopeampaa kuin sitä ennen 10 vuotta. Että mitä vanhemmaksi sä meet, sitä nopeammin aika tuntuu kuluvan. Mm-hmm. Ja mä aloin miettiä tätä siihen teoriaan, kun mä sanoin, että me ollaan niin kuin, meidän elämä on se yksi kirja, kaikki sivut revitty auki, niin liittyykö tämä jollain tapaa siihen, että kun me lähestytään kuolemaa, kun me lähestytään sitä meidän kokonaisuutta meidän tarinasta, niin me aletaan käsittää niin kuin sitä kokonaisuutta, niin kuin kokonaisuutta yhtenä asiana ja sitten on enää kuolema, mikä erkaannuttaa meidät tästä ajan määritteestä tai käsityksestä. Ja sitten kun me kuollaan, niin me nähdään se kokonaisuutena. Että se on sen jälkeen, ei ole enää, että se on nopeata tai hidasta, vaan se on. En tiedä. Sanoa. Maybe. En ole vielä kuollut. En ole mäkään. Ainakaan mun tietääkseni. En ole mäkään kuullut vielä. Mutta sitten tuosta unesta, niin jos kuolema on niinku tästä maailmasta heräämisestä ja unesta herääminen on niinku tähän maailmaan heräämistä, niin, tai siis mitä jos se on sellainen, kun me koetaan unessakin, että se on todellista, ja se tapahtuu kaikki oikeasti se, mitä me koetaan, että se on todellista, tapahtuu meidän ajatuksessa aivoissa. Mitä jos tämäkin maailma on vaan asia, mikä tapahtuu meidän ajatuksessa? No, sä oot kuunnellut näitä tarinoita psykedeeleistä, mäkin oon kuunnellut, kun ihmiset sanoo, että ne kokeilee vaikka jotain DMTtä. Että ne niinku kokee erkaantuvansa jollain tapaa tästä maailmasta. Että se saa ne niinku ajatteleen, että tääkin on niinku vaan niinku, vähän niinku vähemmän todellista kuin se, mihin ne menee siellä. Niin miten jos, niinku, jos sä pystyt kokeen olemassaolo jossain muuallakin, vaikka sulla on tää keho olemassa, niin miten jos tää kaikki tapahtuukin vaan niinku sun mielessä? Periaatteessa tapahtuukin. Ja sulla voi olla mitään kokemusta ilman sun aivoja ja tietoisuutta. Kyllä. Ja onko tää sitten se asia, mitä me kutsutaan sieluksi? Paha sanoa. Ehkä on. Ehkä on. Ehkä meidän sielu matkustaa eri ulottuvuuksilta, leveleiltä tai paikoilta paikkaan. Ja se uni on tyyli joku level 1. Nyt me ollaan level 2. Level 3 tulee kuoleman jälkeen, tai ehkä siellä tulee joku muu. Ja kaikki niin kuin on vaan meidän sielu, mikä vaihtaa paikasta paikkaan. Ja niin kuin, nämä on tosi keskeneräisiä ajatuksia, koska et sä voi saada tommosille vastausta koskaan, paitsi ennen kuin sä kuolet ehkä. Mutta kaikki tämmöinen ajatus niin kuin se tuntuu todelliselta, että uni on olemassa ja sä oot eri paikassa. Niin kaikki tämmöinen ajatus saa vaan niin kuin mut ainakin miettiin, että kyllähän täällä nyt tapahtuu jotain muutakin. Toikin on muuten tosi jännää, kun tosi paljonhan on myös tarinoita niistä, kun joku ihminen on ollut kuolleena jonkun aikaa, vaikka joku 5 minuuttia tai jotain. Ja ne tarinat niistä kehosta irtaantumisista. Mun mielestä jossain sairaalassahan tutkittiinkin jotenkin, että siinä laitettiin jonnekin ylös, mitä ei pysty mitenkään näkemään alhaalta, hyllyn niin kuin yläpuolelle tai jotain numeroita tai kirjaimia. Ja se kun ne ihmiset, jotka väittää, että ne on mennyt sinne ylös ja nähnyt sen koko huoneen tapahtuma, niin katsottu, että pystyykö ne kertoa, että mitä numeroita tai kirjaimia siellä oli. Ja ne pysty kertoa. Mä en muista. Niin kuin, mä en halua nyt valehdella. Joo, mutta mäkin on kuullut tuonne, että moni ihminen, jotka raportoi sinne, että joista raportoidaan, että ne kuoli hetkeksi ja sitten ne tuleekin takaisin. Että ne on niinku, ne sanoi, että ne oli jossain. Ne sanoi, että ne koki sen, niinku ne koki jotain. Pikkuhiljaa ne alkaa unohtaa sen, että mitä. Mutta ne menee johonkin paikkaan. Se on musta tosi mielenkiintoista. Niin no, mä en tiedä, onko kukaan kattonut sarjaa Netflixissä kuin Alice in Borderland, mutta siinäkin käydään tällaista käsitettä läpi. Ikinä kuullutkaan. No se on hyvä, se on Squid Gamein tyylinen, mutta Squid Game tapahtuu tässä maailmassa. Alice in Borderlandissa, oikeastaan jos mä kerron tämän, niin mä spoilaan, niin saa skipata,
jos haluaa katsoa, niin jos te ette halua spoilia, niin skipatkaa tästä näin niin kuin ehkä minuutti tai puoli minuuttia, mutta siinä sarjassa... Älkää usko, kun sitten se tulee puhun tästä 10 minuuttia. Siinä sarjassa niin ne on jossain maailmassa, missä ne käy jotain pelejä läpi, mitä niiden pitää läpäistä, ja jos ne häviää sen, niin ne kuolee. Ja sitten se tarina menee loppujen lopuksi niin, että jos sä kuolet siellä peleissä, niin sä kuolet oikeassa elämässä. Jos sä selviät niistä peleistä, niin sitten sä pääset takaisin oikeaan maailmaan tai tähän maailmaan. Sielläkin käydään tämmöistä käsitettä, että siellä kuoleman tai niin kuin elossa olemisen ja kuoleman välillä on joku lyhyt aika. Jotain siellä tapahtuu. Ja ehkä me ihmiset niin kuin pikkuhiljaa aletaan tuleen enemmän ja enemmän niin kuin saamaan tämmöisiä vihjeitä jostain kuolemasta, kun meillä kehittyy tiede. Toivon mukaan, kun sehän on se jokaisen ihmisen ydinkysymys, mihin jokainen haluaisi vastauksen. Mä en usko, että on ketään, joka ei halua vastausta siihen, että mitä kuoleman jälkeen. Niinpä. Herääkö jotain muitakin ajatuksia tästä? Nyt me ollaan käyty, mitä me ollaan muuten äsken? Me ollaan käyty ajan suhteellisuus, vapaa tahto, simulaatioteoria, kohtalo, Juu. Ahmedin elokuvat ja sarjat. Kyllä. Ja tärkeä, mitä Ahmed teki Valveunessa, muistakaa tää. Muistakaa, se en ollut mä jo kerroin, mitä mä tein. Tiesitkö muuten, että Lucid Dreamia no tiesit varmaan, mutta ehkä katsojat ei tiedä, että pystytte opettelemaan sen, kuinka kontrolloida unta. Se tapahtuu, mutta se on niinku vuosien harjoittelua, että sä pystyt oikeasti. Osaatko sä? Kyllä mä haluan, että mä osaan. Sitten mä voin mennä tekemään muita asioita. Kyllä sä silti tekee mä menisin tekemään saman asian. Ehkä mä tekisin se jossain vaan eri tilassa. Kyllä. Muistakaa. Joo. Sitten on joku, mitä ihmiset puhuu, että Lucid Dreamin lisäksi on joku tapa, millä sä pystyt. Tämä on ehkä ihan eri jakson aihe, mutta mä haluan sanoa tämän silti, että jos sä harjoittelet hengittämistä. Mä otan ihan mielenkiinnolla, että kuinka paljon jengiä kiinnosti tämän tyyppiset aiheet. Mä mietin ihan samaa. Munkapodissa me ei olla ikinä uskonnosta ollaan vähän puhuttu, mutta ei olla mitään tämän tyyppistäkään. Enkä usko, että sunkapodissa olet hirveästi tai sun kanavalla ylipäätään puhunut näistä asioista, niin mikä Suomessa on kysyntä tällaiselle? Mä mietin ihan samaa, koska yksi päivä mä juttelin yhden kaverin kanssa ja mä sanoin silleen, että musta tuntuu, että Suomessa ei edes ole ehkä, tai niin kuin koko maapallossakaan yleisesti ei ole kauheasti kysyntää tämmöiselle sisällölle, mutta kun sä teet sen englannin kieleksi, niin sit sulla on niin kuin kaikkialta maailmalta katsojat yhdessä kasassa, niin se tuntuu siltä, että on paljon. Mutta ehkä, en tiedä. Suomi on sinänsä niin kuin keskimäärin semmoinen fiksu maakin, että tämmöiset asiat niin kuin vois kiinnostaa, teikö? Koska me ollaan niin kuin, Suomessa on kehittynyt, mikä tämä opiskelusysteemi tai tämmöinen, että Suomi on kiinnostunut maa, mä luulen, ehkä, en tiedä. Miten se oli, nyt kun ollaan näissä kaikissa kunnon hippiaiheissa, niin uskotko sä horoskooppeihin? Joo, uskon. Mä oon aina miettinyt, että voiko heteromies uskoa horoskooppeihin? Voi. Miten, jos sä uskot kaikkeen tämmöiseen, jos sä ajattelet jotain unimaailmaa, että se on totta, jos sä ajattelet, että tämä universumi ei ole ainoa se, jos sä uskot, että joku musta aukko vaikuttaa aikaan, niin miten sä et usko siihen, että kaikki toi kokonaisuus vaikuttaa siihen, mitä täällä tapahtuu? Vai se, että onko mä syntynyt 20 heinäkuuta vai 20 kesäkuuta? Niin... Ei, mutta se, että tiedätkö sä, kun sä oot syntynyt joku päivä, siis mä en muuten usko horoskoopeihin sillä tavalla, että joo, että koska sä oot tätä horoskoopia, niin sulle voi ensi vuonna tapahtua noin ja näin. Siihen mä en usko, mutta siihen mä uskon, että kun sä oot syntynyt ja tähdet ja tiedätkö, planeetat on ollut jossain kohdassa, että se energia, protonit tai neutronit, ihan mikä niistä lähteekin, niin se muodostaa jonkunlaisen kokonaisuuden, mikä vaikuttaa myös maapallossa tapahtuvaan energiakehään. Ja niin kuin en mä uskoisi tähän, jos en mä näkisi myös niin kuin samanlaisia piirteitä samanlaisissa horoskoopeissa, mutta sitten tulee tämä, että onko mulla placebo, että mä vaan ajattelen sitä niin, että joo, nämä jousimiehet on kaikki eihän planeetat, mitä ne oli tietyssä asennossa,
viime vuonna, niin eihän ne ole seuraavana vuonna samaan aikaan läheskään samassa asennossa, Ei olekaan. jolloin koko teoria kusee. Mutta horoskooppihan tulee jostain, mikä liikkuu tämän maapallon kanssa samaan aikaan. Sitten tulee jotain nousevia, laskevia tai jotain joku on kuumerkkejä. vaan keksinyt sen sitä varten, että se voisi myydä jotain lehtiä, että se kirjoittaa jotain tosi typerää sinne ja sitten kaikki ostaa, tää kuvaa just mua. Mä luulen, että se on sitäkin. Siis mä olin kirjaimellisesti kerran vieressä, kun yksi tuttu ihminen luki horoskooppeja, joka uskoo horoskoopeihin. Sitten siellä luki hänen horoskoopin kohdalla, että sinulla on seuraavan 3 viikon aikana syntymäpäivä. Sitten hän oli silleen, huomaatko sä, että arvastan ihan oikeasti. Mä olin silleen, kaikilla, jotka on samaa horoskooppia sun kanssa, on seuraavan 3 viikon aikana synttärit. Että voisikohan se vaikka johtua siitä, että se arvasi. Joo. Ja kun ne kirjoittaa aina jotain niin ympäripyöreitä sinne, että se osuu 90% ihmisistä, ja pointti on se, jos sä haluat uskoa siihen, niin silloinkin, jos ei se osu ihan just siihen, missä haluat, niin nämä ihmiset etsii vielä syyn, tiedätkö kierrellä, että mitä kautta se ehkä osuisi sinne. Joo. No jotkut on vähän niin kuin Eli älkää uskoko horoskooppeihin, on Jaskon neuvo. Ahmedin neuvo on se, että älkää uskoko sokeasti. Jasko. Ja älkää siihenkään. Mutta ajattele nyt näin. Sun kehossa on niinku varmaan miljardeja jotain atomeja. Onko jokaisella niistä merkitystä sun kehon kokonaisuuden? Ehkä ei, niinku mä en kysy, että onko niillä iso merkitys, mutta onko jokaisella joku tehtävä, mitä ne tekee sun kokonaisuuteen? Luultavasti, en minä tiedä. Minkä takia sä sitten et usko siihen, että niinku tässä galaksissa, universumissa, jokaisella asialla olisi joku vaikutus siihen kokonaisuuteen? En vaan usko. Sä et vaan usko. Mulla ei ole mitään näyttöä mistään horoskooppiutusta, että siinä olisi mitään muuta järkeä kuin ihmisten rahastus. No hyvä vastaus. Mm-hmm. Siihen ei ole niinku, no sä niinku uskot tuohon ehkä silleen faktan pohjalta, mutta mä kyllä haluan uskoa siihen. Eikö sä ollut vielä viimeisenä aiheena? Sä ollut äsken myös jokin hengitysjuttu, kun mä itse, pakko kertoa mun kokemuskin. Mikä se oli, joku Wim Hof, joku tämmöinen. Luultavasti lausui väärin, mutta tämä on joku kuuluisa niin kuin hengitysharjoitus. Joku suositteli mulle, oli silleen, koita tätä hengitysharjoitusta, niin sä alat näkee tyyli jotain kuvioita. Ja mä tietenkään en voinut vastustaa itseäni. Mä menin harjoittamaan tätä hengitystä. Se oli jotain semmoista, että sä hyperventiloit jonkun tietyn aikaan, niin kuin hengität niin nopeasti kuin pystyt ja vedät kaikki ilmat pois itsestäsi ja oot ilman sitä. Sitten sä toistat tätä juttua. Mä sanon, että siinä, kun mä olin joku sen minuutin tätä hommaa jatkanut, varmaan 10 minuuttia, siis minne sä pääset pelkällä hengityksellä, niin aikamoista. Mutta mä en suosittele, mulla ei ole mitään kärryä, onko tää turvallista millään tasolla, joten älkää kokeilko. Joo. Mä kokeilin joku kerta, mutta sitten mä väsyin niin paljon, että mä en päässyt noin pitkälle kuin sä. Mutta mä aloin tunteen sellaista erilaisuutta, kun se meni jotenkin silleen, vai toisinpäin suusta sisään nenästä ulos, mutta silleen kovaa hengittämistä. Mä en usko, että sillä on mitään merkitystä. Koko juttuhan perustuu siihen, että sä aluksi vedät sun kehon ylitäyteen happea, jonka jälkeen... Niin se riippuu siitä, että miten sä päästät happea sun aivoille, että mitä siellä tapahtuu, että sun aivot alkaa muodostaa jotain tuntemusta sun kehossa, visuaaleja sun ajatuksessa ja tälleen. Mutta niin, se mitä mä olin sanomassa tästä aiheesta, että on myös niinku tämän Lucid Dreamin lisäksi olemassa just tommonen hengitysharjoittelu, missä tavoitteena on nappaa se momentti, kun sä hengität sisään ja kun sä hengität ulos, niin siinä välissä tapahtuu semmoinen tyhjö. Se on ihan todella niinku pieni aika siinä välissä, hengityksen ja puhalluksen välissä, mutta harjoittelemalla vuosi, kutsuttiinkohan sitä joksikin yoga nidraksi, Huberman ja Dr. Heltegamer GG, niin ne puhuu tuosta yhdessä podijaksossa. Niin jos sä saat napattua sen hetken, niin sä pystyt kokemaan myös tällaista jonkunlaista matkustamista tai jotain, että sä koet jonkunlaisen kokemuksen eri paikassa kuin tässä maailmassa. Ja ne niinku mennään siihen taso hippijuttuihin, että
Niin, että sä niinku, pystyt niinku pääsemään, niin se juttu oli se, että sä niinku pystyt erkaantumaan siitä käsitteestä, että sä oot minä ja sä niinku pystyt niinku tunteen kokonaisuutta jotenkin universumiin. Mennään kyllä hippitason puheisiin, mutta mä sanon ihmisille aina, että olkaa avoimia kuulemaan ja niinku miettimään asioita. Todellakin mä oon sitä mieltä, että moni ihminen on liian suljettu mieli, että uskotaan kaikkeen, mikä on opetettu ja mitään ei kyseenalaisteta. Juu. Enkä mä sano, että tee kaikki päinvastoin, mitä opetetaan, mutta mä sanon, että hei, mieti jokainen asia, käytä sun omaa ajatusta ja sen mukaan tee elämässä päätöksiä, että pidä sun mieli avoimena. Kyllä. Mä oon ihan samaa mieltä. Älkää uskoko sokeasti ihan kaikkea. Ketään. Tai ketään. Eikä mua. Ei vaan. Ei suakaan. Se oli vitsi. Eikä Se oli vitsi. Ai niin sä sanoit ehkä sua. Niin. Ei kun ei Jaskoakaan. Mut joo. Joo, mutta mun mielestä tässä oli aika hyvät setit. Mä olin just sanomassa samaa, että tässä näin tohon hyvään neuvoa voidaan lopettaa. Kiva, jos kuuntelitte tähän asti. Kommentoikaa, mitä ajatuksia teillä heräs, mitä pohdintoja teillä heräs, mitä vastauksia teidän päässä tuli ja mitä tykkäsitte jaksosta. Ja käykää seuraa myös Jasko IG:n puolella. Mä laitan sen linkin tuohon descriptioniin. Ja sitten kommentoikaa myös, jos haluatte. Mitä Ahmed siellä muistakaa käydä kommentoimassa sekin. Kiitos Ahmed, kun kutsuit mut. Kiva, kun tulit. Vedetään taas joku kerta uusiksi. Ehdottomasti. Kiitos. Näemme. Ja kommentoikaa, jos haluatte nähdä jotain muita jaksoja.